ei saa koskaan antaa vastamerkkiä. Joo, meillä on valitettavasti tuo ääni on vaan tuolla kuulokkeissa, että yksi kerrallaan tai kaksi kerrallaan voi käydä kuuntelemassa, mutta siellä se on kuusen takana mikä se on? Kuvaajakin on ollut hyvin paljon. Tuon Kaaren kuvaaja. Kuvaaja juoksee perässä. Hirveä ampuja. Tässä metsästäjä tekee pienen virheen, lähtee pistämään tuota eläintä selkärankalaukauksen jälkeen. Se ei olekaan ihan kuullut, että se meinaa tulla päälle. Ja toinen virhe oli, että lähestyi tätä eläintä etupuolelta. Että aina tuossa tilanteessa niin pitäisi tuolta niskan puolelta lähestyä, ettei se jää. Ja nyt se joutuu sitten ampumaan lopetuslaukaukseen ennen kuin sitten noin. Elikkä hän luuli, että se eläin oli jo kuollut ja meni pistämään mutta se on aina sitten tuossa tilanteessa, kun toimii, niin siinä voi adrenaliinit olla vähän korkealla ja se oma toiminta ei aina ole ihan loogista. Hyvä opetusfilmi. Tämä on opetusfilmi siinä mielessä ja se on haluttu näyttää semmoisena, kun tämä hirven kaatu nyt todellisuudessa tapahtuu. Mutta minä kiitän teitä kaikkia mielenkiinnosta ja toivotan teille mukavaa päivänjatkoa täällä Riihimäellä. Nauttikaa olostanne tuolla Lasimuseossa ja tuossa on meidän museokauppa, löytyy tuossa ulko-oven vieressä, että jos ei vielä ehtinyt tehdä ostoksia, niin